Ossi Tanner on siinä jo valmiina. Ossi Tanner on, hänellä on jo parikin kilpailuvoittoa takataskussaan. Hän on voittanut Leivi Madetoja pianokilpailut ja Tampereen pianokilpailut. Häntä kutsutaan myös pianon runoilijaksi. Minäkin kutsun häntä pianon runoilijaksi. Kohta kuulette, miksi. Se on minusta ihan osuva ilmaisu hänelle. Itse asiassa Ossi, sähän voisit tulla tähän nyt sille rennosti kertomaan, mitä soitat. Ossi Tanner. Kiitos Iiro. Mä näen, että täällä on paljon tuttuja ja mä toivon, että te tuutte kaikki moikkaamaan tämän jälkeen. Täällä on niin pimeätä, että mä en oikein, niin kuin, tästä on vaikea nähdä kaikkia tietenkin. Mun mielestä paras osuus konsertissa on, kun se varsinainen ohjelmaosuus päättyy. Ja siinä vaiheessa pianisti saa soittaa tämmöisiä ylimääräisiä kappaleita, encore-kappaleita. Ja nämä on myöskin mulle tärkeitä kappaleita, joita mä sit harjoittelen pitkän päivän jälkeen sitten niin kuin huvikseni lähinnä sitten yleensä aika myöhäiseen aikaan, joskus keskiyön jälkeen monesti. Mä soitan teille 3 kappaletta, aika perinteisiä. Sibeliuksen Des Dur-romanssi, sitten Debussyin Clair de Lune, eli Kuutamo Des Durissa, ja lopuksi Chopinin Minuuttivalssi Des Durissa. Tämä oli ihan sattumaa, että on sama sävellä kaikissa, mutta tämä myöskin mahdollistaa sen, että ei tarvitse aplodeja välissä, että se jotenkin soljuu, että siinä on hyvä flow koko ajan. Mun kaveri lähetti mulle semmoisen YouTube-videon, missä joku, ehkä niin kuin nimestä poiketen, tämä minuuttivalssi ei oikeasti kestä tasan minuuttia, vaan se menee enemmänkin lähemmäs 2 minuuttiin. Niin joku lähetti semmoisen, tai siis kaveri lähetti videon, missä YouTubessa joku soittaa sen tasan minuuttiin. Ja se on aika vaikeaa, ja mä käytin sitten seuraavan viikon siihen, että mä yritin sitten kellottaa pianon ääressä. Se oli hyvää harjoitusta, mutta mä en koskaan oikein sitten mä pääsin aika lähelle, se oli muutamasta sekunnista kiinni. Mutta mä lupaan, että mä en soita teille sitä tänään minuutissa vaan. Otan aikaa. Te voitte kellottaa kyllä. Olkaa hyvä.